Sakarian kirja, kappale yksi. Kahdeksannessa kuussa Daarejeveksen toisena vuotena tuli profeetta Sakarialle, Pereksian pojalle, joka on idon tämä Herran sana. Herra on tuimasti vihastunut teidän isiinne. Sano heille, näin sanoo Herra Seepaut. Kääntykää minun tyköni, sanoo Herra Seepaut niin minä käännyn teidän tykönne, sanoo Herra Sepaut. Älkää olko isienne kaltaiset, joille entiset profeetat ovat saarnanneet sanoen. Näin sanoo Herra Sepaut. Kääntykää pois pahoilta teiltänne ja pahoista teoistanne. Mutta he eivät kuulleet, eivät kuunnelleet minua. Teidän isänne, missä he ovat? Ja profeetat, Ovatko he eläneet iäti, mutta minun sanani ja käskyni, jotka minä olen säätänyt palvelijoilleni profeetoille, eivätkö ne ole kohdanneet teidän isjänne? Ja niin he kääntyivät ja sanoivat, niin kuin Herra Seba aikoi meille tehdä, meillä vaelluksemme ja mukaan, niin hän on meille tehnyt kahdentena kymmenentenä neljäntenä päivänä, yhdennessä toista kuussa, joka on Sepatkuu, Daarejeveksen toisena vuotena, tuli profeetta Sakarialle, Pereksian pojalle, joka oli Iddon poika, tämä Herran sana. Minä näin yöllä, katso, mies ratsasti punaisen ruskealla hevosella, ja hän seisahtui myrttien keskelle laaksoon. Ja hänen jäljessänsä oli punaisen ruskeita ja punaisia ja valkeita hevosia. Niin minä kysyin, mitä nämä ovat, Herra? Enkeli, joka puhutteli minua, vastasi minulle, minä näytän sinulle, mitä ne ovat. Ja mies, joka seisoi myrttien keskelle, lausui ja sanoi, nämä ovat ne, jotka Herra on lähettänyt maata kuljeksimaan. Niin ne vastasivat Herran enkelille, joka seisoi myrttien keskellä ja sanoivat, Me olemme kuljeksineet maata, ja katso, koko maa on alallansa ja rauhassa. Ja Herran enkeli lausui ja sanoi, Herra Sepaut, kuinka kauan sinä viivyt, etkä armahra Jerusalemia ja Juudan kaupunkeja, joille olet ollut vihainen nämä seitsemänkymmentä vuotta? niin Herra vastasi enkelille, joka puhutteli minua, ja lausui hyviä, lohdullisia sanoja. Ja enkeli, joka puhutteli minua, sanoi minulle, Saarnaa ja sano, näin sanoo Herra Sepaut. Minä kiivailen Jerusalemia ja Sionin puolesta suurella kiivaudella, suurella vihalla. Minä olen vihastunut suruttomiin pakanoihin, jotka kun minä vähän vihastuin, auttoivat onnettomuutta tapahtumaan. Sen tähden sanoo Herra näin. Minä käännyin Jerusalemin puoleen armahtavaisuudessa. Minun temppeleni siellä rakennetaan, sanoo Herra Seepaut. Ja mitta nuora jännitetään Jerusalemin ylitse. Saarnaa vielä ja sano. Näin sanoo Herra Seepaut. Vielä minun kaupunkini ovat hyvyydestä ylitse vuotavaiset ja vielä Herra lohduttaa Sionin ja valitsee vielä Jerusalemin. Ja minä nostin silmäni ja katsoin. Ja katso neljä sarvea. Ja minä sanoin enkelille, joka puhutteli minua, mitä nämä ovat? Niin hän sanoi minulle, nämä ovat ne sarvet, jotka ovat hajottaneet Juuda ja Israelin ja Jerusalemin. Sitten Herra näytti minulle neljä seppää. Minä sanoin, mitä nämä ovat tulleet tekemään? Ja hän vastasi näin, nuo sarvet ovat ne, jotka ovat hajottaneet Juudan, niin ettei yksikään mies voi päätänsä nostaa. Ja nämä ovat tulleet saattamaan ne pelkoon ja heittämään maahan niiden pakana kansain sarvet, jotka ovat nostaneet sarve Juudan maata vastaan, hajottaaksensa sen. Kappale kaksi. Ja minä nostin silmäni ja katsoin. Ja katso, oli mies ja hänen kädessänsä mitta nuora. Minä sanoin hänelle, mihin sinä olet menossa? Ja hän vastasi minulle, mittaamaan Jerusalemia, nähdäkseni kuinka leveä ja kuinka pitkä se on oleva. Ja katso, enkeli, joka puhutteli minua, lähti liikkeelle ja toinen enkeli lähti häntä vastaan. Ja hän sanoi tälle, juokse, puhu tälle nuorukaiselle ja sano, Jerusalem on oleva muuriton paikkakunta, sillä niin paljon siinä on ihmisiä ja eläimiä. Mutta minä olen oleva, sanoo Herra, tuli muuri sen ympärillä ja kunnia sen keskellä. Voi voi, haetkaa pohjoisesta maasta, sanoo Herra, sillä minä olen hajottanut teidät neljän taivaan tuuleen, sanoo Herra. Voi Sion, pelastaudu, sinä, joka asut tytär Paapelin luona. Sillä näin sanoo Herra Sepaut. Kunniaksensa hän on lähettänyt minut pakana kansojen luokse, jotka ovat teitä saalistaneet. Sillä joka teihin koskee, se koskee hänen silmäteräänsä. Sillä katso, minä heilutan kättäni heitä vastaan, ja he joutuvat oriensa saaliiksi. Ja te tulette tietämään, että Herra Seepaut on lähettänyt minut. Riemuitse ja iloitse tytär siion, sillä minä tulen ja asun sinun keskelläsi, sanoo Herra. Sinä päivänä liittyy paljon pakanakansoja Herraan, ja he tulevat hänen kansaksensa, ja minä asun sinun keskelläsi, ja sinä tulet tietämään, että Herra Seepaut on lähettänyt minut sinun tykösi ja Herra ottaa Juudan perintö osaksensa pyhässä maassa ja valitsee vielä Jerusalemin. Vaiti Herran edessä kaikki liha, sillä hän on noussut pyhästä asuisiastansa. Kappale kolme. Ja hän näytti minulle ylimäisen papi Joosuan seisomassa Herran enkelin edessä ja saatanan seisomassa hänen oikealla puolellaan häntä syyttämässä. Ja Herra sanoi saatanalle, Herra nuhdelko sinua saatana, nuhdelko sinua Herra, joka on valinnut Jerusalemin. Eikö tämä ole kekäle, joka on tulesta temmattu? Ja Joosua oli puettu saastaisiin vaatteisiin, ja hän seisoi enkelin edessä. Niin tämä lausui ja sanoi näin niille, jotka seisovat hänen edessänsä. Riisukaa pois saastaiset vaatteet hänen yltänsä ja hän sanoi hänelle, Katso, minä olen ottanut sinulta pois pahat tekosi, ja minä puetan sinut juhlavaatteisiin. Minä sanoin, Pantakoon puhdas käärälaki hänen päähänsä. Niin he panivat puhtaan käärälakin hänen päähänsä, ja pukivat hänet vaatteisiin. Ja Herran enkeli seisoi siinä. Ja Herran enkeli todisti Joosualle sanoen, Näin sanoo Herra Sepaut, jos sinä vaellat minun teilläni ja hoidat minun säätämäni tehtävät, saat sinä myös tuomita minun huonettani ja vartioida minun esikartanoitani. Ja minä annan sinulle pääsyn näiden joukkoon, jotka tässä seisovat. Kuule Joosua, ylimmäinen pappi, sinä ja sinun ystäväsi, jotka edessäsi istuvat, sillä ennusmerkin miehiä he ovat, sillä katso, minä annan tulla palvelijani, Vesan. Sillä katso, kivi, jonka minä olen asettanut Joosuan eteen, siihen yhteen kiveen päin on seitsemän silmää. Katso, minä kaiverran kaiverrukset siihen, sanoo Herra Sepaot, ja otan pois tämän maan pahat teot yhtenä päivänä. Sinä päivänä te kutsutte kukin ystävänsä viinipuun ja viikunapuun alle kappale neljä. Ja Herran enkeli, joka puhutteli minua, palasi ja herätti minut, niin kuin joku herätetään unestansa. Ja hän sanoi minulle, mitä sinä näet? Minä vastasin, minä näen katso lampun jalka kokonansa kultaa ja sen yläpuolella sen öljyastia ja lampun sen seitsemän lampua ja seitsemän öljyputkea lampuihin, jotka ovat siinä ylimpänä. Ja kaksi öljypuuta sen ääressä, toinen öljyasten oikealla ja toinen vasemmalla puolella. Minä lausuin ja sanoin näin enkelille, joka puhutteli minua. Mitä nämä ovat, Herra? Niin enkeli, joka puhutteli minua, vastasi ja sanoi minulle. Etkö tiedä, mitä ne ovat? Minä sanoin, en, herra! Ja hän lausui ja sanoi minulle näin. Tämä on herran sana Serupaapelille näin kuuluva. Ei sotaväellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo herra sepaot. Mikä olet sinä suuri vuori, Serupaapelin edessä, lakeudeksi sinä? Hän on paneva paikallensa huippukiven, huutojen kaikuessa, Suosio, suosio sille! Ja minulle tuli tämä Herran sana. Se Paapelin kädet ovat tämän temppelin perustaneet, ja hänen kätensä sen valmiiksi saattavat. Ja sinä tulet tietämään, että Herra Seepaut on lähettänyt minut teidän luoksenne. Sillä kuka pitää halpana pienten alkujen päivän, kun nuo seitsemän Herran silmää, jotka tarkastavat koko maata, iloitsevat nähdessään luotilangan serupaapelin kädessä. Ja minä lausui ja sanoi hänelle, mitä ovat nämä kaksi öljypuuta lampujalan oikealla ja vasemmalla puolella? Sitten minä toistamisen lausui ja sanoi hänelle, mitä ovat nuo kaksi öljypuun terttua kahden kultaisen putken kohdalla, jotka vuodattavat sisästänsä öljykultaa? niin hän sanoi minulle näin. Etkö tiedä, mitä ne ovat? Minä vastasin. En herra! Hän sanoi. Nämä ovat ne molemmat öljyllä voidellut, jotka seisovat kaiken maan herran edessä. Kappale viisi. Minä nostin jälleen silmäni ja katso, oli Lentävä kirjakäärö. Ja hän sanoi minulle, mitä sinä näet? Minä vastasin, minä näen lentävän kirjakäärön. 20 kyynärää pitkää ja kymmentä kyynärää leveän. Hän sanoi minulle, tämä on kirous, joka käy yli kaiken maan. Sillä tämän kirouksen mukaisesti siitä puhdistetaan pois jokainen varas ja jokainen vannoskelija. Puhdistetaan siitä pois. Minä lasken sen irti, sanoo herra Sepaut, ja se menee varkaan kotiin ja sen kotiin, joka vannoo väärin minun nimeeni. Se jää sisälle hänen kotiinsa ja kalvaa sen loppuun asti, sekä sen puut että sen kivet. Sitten enkeli, joka puutteli minua, lähti liikkeelle ja sanoi minulle, nosta silmäsi ja katso. Mikä tuo on, joka lähtee liikkeelle? Minä sanoin. M mikä se sitten on? Ja hän vastasi. Tämä on Eefa mitta, joka lähtee liikkeelle. Ja hän sanoi. Tämän näköisiä ne ovat koko maan päällä. Ja katso. Lyijy kansi kohosi. Ja siinä istui edes nainen Eefa mitän sisällä. Ja hän sanoi. Tämä on jumalattomuus. Ja hän paiskasi hänet sisälle Eefamittaan ja paiskasi lyijypainon sen suulle. Ja kun minä nosti silmäni, näin minä, katso, kaksi naista lähtevän liikkeelle, ja niillä oli tuulta siivissään, ja niiden siivet olivat kuin haikaran siivet. Ja ne kantoivat Eefamittaa taivaan ja maan välitse. Niin minä sanoin enkelille, joka puhutteli minua, Mihin ne kuljettavat EFA mittaa? Ja hän vastasi minulle, ne menevät rakentamaan hänelle huonetta sinne maahan, ja kun se on valmis, lasketaan hänet sinne paikoillensa.